Tämä on Hunajakast Show, Suomen mustavalkoisin podcast. Tämänkin shown juontavat Eero Tuominen ja Markus Perttula. Pärssinen saa Nurmelle paikan. Makke tekee! Samuli Vaini on päällä! Syöttö Intoselle. Intonen pääsee. Kutaisi Vaini tekee maaliin! Hunajakast Show'n vauhdin takaa Onni Pyörä. Tästä se lähtee, halusit tai ette. Hunajakast semifinaali show special super edition. Vieraana suoraan alakerrasta Markus Nurmi, noin Samuli Vainiopää ja Ine Intonen. Sanokaa vaikka, että moro moro, että kiva olla tässä. Morjes, morjes, että kiva olla täällä. Morjes. Makke, tuleeko sultakin? Moro. Hyvä. Tämä alkoi hyvin. Eka minuutti aika vahvaa tekemistä, mutta ei nyt voi vähän vielä naurattaakin. Huomenna on eri tilanne, kun tämä tulee ulos ja semifinaalit käynnistyy. Mutta ennen kuin mennään semipuheeseen, niin tähän jokaiselta oma vastaus. Makke, miksi Tepsi meni jatkoon eikä IFK? Voitettiin 4 peliä, se on aika simppeli. Mm, just näin, sä jatkat tuolla samalla linjalla. Vainari, pelillisesti, mitä semmoista TPS teki sitten? Eläkä vastaan nyt, että maalit vaan. Siis mikä sun mielestä sarjan käänsi sillä lailla, että Tepsi teki sitten 2 maalia enemmän ratkaisupelissä kuin IFK? No en mä siihen tiedä, että miksi me tehtiin 2 maalia enemmän, mutta mun mielestä me puolustettiin kuitenkin hyvin ja 7. pelissä tulee aika mun mielestä rehellinen tulos sitten lopulta, että se niinku riittää siihen, että se oikea joukkue menee aina jatkoon. Kyllä. Ine, 1 maali Game 7issä, tuuletus oli aika huikea, se jäi varmasti monen mieleen, mutta sun vastaus tuohon, että mikä se sitten oli se juttu, joka ratkaisi tuon sarja Tepsin? No kyllä me ehkä pystyttiin vähän tasaisemmin pelaamaan ja sitten kuitenkin tiukka sarja ja sitten ehkä just ton verran parempia oltiin, että ehkä joka osa-alueella oltiin ehkä ihan pikkasen parempia kuin vastustaja. Pakko kysyä muuten sitä tuuletuksesta, kun niitä tuuletuksia on erilaisia, on pumppuja ja vaikka minkälaisia jousiampuja tuuletuksia, niin se tuli selkäytimestä? Oliko vähän semmoinen, että mitä tässä pitäisi tehdä, sitten tuli jotain? Vai oliko hallittu? No joo, ei ollut kyllä hallittu, että se tuli aika nopeasti ja ei siinä oikein tiedä, mitä pitäisi tehdä. Makke, sä olit Seamoren haastattelussa sinne pelin jälkeen, oikein piti itsekin kuunnella, onko tämä oikeasti niin kuin Makken puhetta, kun tuli mieleen ne sun ja Pajunen aikaiset vierailut aikoinaan Hunajakästissä. Mä mietin, että toi jätkä ei kasva aikuiseksi ikinä. Ihan näin suoraan sanottuna, Makke, mutta se oli aikamiehen puhetta, mitä sä jauhoit siinä kameran eteen, että pikkupuolesta olisi tullut unelma vetää tepsipaita päällä, nyt vedetään isoja pelejä, jatkoa siitä, hallissa aika kivasti porukkaa. Niin miten sä koet turkulaisena, Rusko luvattiin mainita myös, se mainittiin tossa, niin miten sä oot kokenut tämän, tai koit ton IFK-sarjan, niin kuin turkulaisena? Täytyy ehkä lisätä vielä, että toivottavasti ei nyt ihan vielä aikuiseksi kasvanut täysin, mut siis totta kai ihan mahtava sarja kaikin puolin, että molemmissa halleissa paljon porukkaa ja hyvää tunnelmaa, niin kyllä mä ainakin itse henkilökohtaisesti tosi paljon nautin noista otteluista eri toteja, että oli kyllä mahtava pelata. Mm. Sitten mennään asiaan nimeltä ihon alle pääseminen, ja siinä tietysti varmaan puoli ja toisen IFK-sarjassa pääsitte sitten niin kuin vuorolla TPS-ihon alle, sitten ehkä vähän IFK:kin välissä ihon alle, mutta tuo sarja lähtee niin kuin liikkeelle, sitä rupeaa löytymään niitä taistelupareja sun muuta vastaavaa, niin pitääkö tämmöiseen niin kuin jollain tavalla niin kuin valmistautua, että nyt ne alkaa taas huomenna räksyttää mulle, tai nyt ne yrittää vähän lyödä vihelyksen jälkeen taas ylihuomenna pohkeille, vai tuleeko se niin kuin, miten se niin sanottu taistelu voitetaan? No ei, lähinnä miettii just, että ei lähde semmoisen tökkimisen mukaan. Et ainakin itsellä oli kova halu keskittyä siihen omaan pelaamiseen pelkästään, että haluaa auttaa joukkuetta siltä kannalta, että en mä pysty auttamaan joukkuetta tappelussa mitenkään. En pärjääkään kellekään tietenkään, mutta niin omilla vahvuuksilla koitetaan pelata. Mm. Sitten Vainari, joka tälläkin kaudella muutama kerran kintaa tiputtanut jäänpintaan, vai oliko 1 vai 2 myllyä sulla tällä kaudella, jompikumpi? En mä tiedä, voisi niitä laskea. No semmoisia niin kinasteluja niin. Sitten. Säkin teit 1 maalin tuohon Siriesiin, mutta huomenna arvosta oli se, että, ja korjaa nyt jos olin väärässä, mutta sulle ilmoitettiin IFK-sarjaa ennen, että nyt käy kutsu jäälle. Sitä ennen aika monta kertaa tuossa popparit suupielissä lehtereillä, niin oliko se tälle?
No kyllä se näin meni, että siinä ei ollut tullut peliä vähän aikaa ja sitten alkoi tämä sarja, niin tuli ilmoitus, että on kokoonpanossa ja tietenkin oli innoissaan siitä, pääsee pelaamaan playereita. Mitä Jose sanoi, miten tämä asia esitettiin sulle? No ei se nyt sen kummemmin, että menin koppiin ja siinä oli nappula laitettu pelaavaa kokoonpanoa, että ei. Pois sieltä alalaidasta. Niin, että vaihdoin keltaisen paidan mustaan paitaan, että silleen, niin kuin, silleen se meni, mutta ei siinä mitään ihmeellisiä, että ihan niin kuin normaalisti. Mutta oli sen pakko tuntua pirun hyvältä? No totta kai se tuntuu hyvältä, että ei, kyllä tuo ennemmin on kentällä, kun kattelee just siellä katsomassa ja tilailee poppareita sinne, että on se niin kuin. Oliko se miten vaikea tämmöinen tuo transistio tehdä siitä katsomopaikalta sitten pelaava kokoonpano? Ehkä enemmän tarkoitan niin kuin henkistä valmiutta, vai oliko se sama tie, että Vaina respect ja perästä kuuluu ja näkyy? No ei siinä nyt silleen ehkä mitään ihmeellistä ollut tietty vähän, että just kun ei ollut hetkeen ollut pelissä, niin siinä on semmoinen pieni, että vähän niin kuin, että miten tämä nyt lähtee, mutta sitten kun se eka vaihto on, niin kyllä se siitä sitten peliin pääsee mukaan ja tavallaan koko joukkue vetää sut siihen niinku samaan hommaan, ettei se niinku silleen vaikeeta ollut. Miten sä oot kokenut tuon turkulaisyleisön roihoavan läsnäoloon, koska niitäkin pelejä on ollut tässä sun TPS-uran aikana, että tuolla on ollut toimitsijat ja tuomarit katsomassa, ehkä viittaa enemmän viime kauteen, mutta miten se pelaa, miten pelaaja kokee sen, että siellä on se 3000 tai sitten niinku edellisessä pelissä yli 8000? No onhan se nättiä, niin kuin varsinkin näissä peleissä, kun on siellä yleisö nousee lopussa seisoo ja taputtaa ja siinä on niin kuin semmoinen karnevaalimeininki käynnissä, että ei tuntu, ettei niin kuin tavallaan voimat lopu millään. Että kyllä se niin kuin tuo paljon siihen peliin kuin se, että siellä ketään, niin se tuntuu välillä siltä, että katsoisi tätä kukaan tai kiinnostaa niin katsoisi tuomaritkaan edes. Niin, että tulee, onko sitä missään telkkarissa tai muuta, että on sitä niin kuin vai että pelataanko me täällä vaan huvin vuoksi sen keskenä. Just näin. Miten Ine, sama kysymys sullekin, oot umpi turkulainen ja runkosarjassa sitten läpimurtokausi tällä hetkellä semmoinen niin perus Aarne on niin historiaa ja tilalla on ehkä jotain tähtiloistoa tai muuta vastaavaa, niin ekana se, että miten sä oot itse kokenut sun tähän asti sen kauden ja tason noussut koko ajan ja sitten on turkulaisyleisö. No on ollut kyllä niin kuin nousujohtainen kausi, että koko ajan pystynyt parantamaan ja sama enemmän rooli, että se on ollut kyllä hieno juttu. Ja sitten mitä tuohon turkulaisyleisöön, niin siitä kyllä just saa paljon virtaa, niin kuin Vainari sanoisi, että se antaa kyllä meille tosi paljon, että sitä vaan lisää. Ja sen tuntee jäällä. Kyllä, tuntee. Mahtavaa. Sitten Twitteristä. Mikä sulla oli? Ei mennä nyt se sun ja paju aikaiseen enää. Nyt me ollaan siitä tultu ulos jo. Hei, mutta nyt kuulijoille ja tietysti katselijoillekin paljastaa samalla, kun mä Twitteriä selaan, niin mä Makkelta kysyin eilen puhelimessa, eikä sä et pääse enää karkuun nyt tätä kysymystä, kun tämä menee nauhalle. Selvä. Että mitä siellä tapahtui siellä erätauolla sitten Pukukopissa edellisessä ottelussa? Tuli aivan erinäköinen TPS toiseen erään. Sanoit, että ahokas piip, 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 piip. Ja nyt kun tämä on perheohjelma, niin ei tarvitse ihan koko tarinaa kertoa, mutta kerro nyt niin paljon kuin pystyt. Että mitä siellä puhuttiin? Ja mitä se ahokas sitten suurin piirtein edes sanoi? Tarkoitat varmaan siis eka erän jälkeen. Just näin. Tavallaan niin eka erän tauko, se on niin sama asia. Joo. Siis ei mitään. No tietysti ensin pelaajien kesken käytiin vähän nämä kokeneimmat pelaajat otti vähän puheenvuoroa ja koitti sitä kautta vähän niin kuin herätellä joukkuetta. Ja en mä nyt ihan tarkkaan enää muista, mitä se Jose sanoi. Silloin oli aika paljon asiaa siinä kyllä. Kyllä, mutta siis pääasiassa pelkkää niin kuin paskaa tuli. Että olihan se aika kuraseeka erä kyllä. Et ei siinä paljon ollut pääsilittelyä. Mun mielestä se välillä vaatiikin sen, että tarvii sanoa kovaa pelaajille, että ne tavallaan heräsit pelaamaan, mutta en mä nyt muista sanasta sanaa, mitä se sanoi. Menikö se eka erä sun mielestä jännityksen piikki? Vaikea sanoa. Vähän sama oli mun mielestä siinä kutospelissä oikeastaan, että ne katerat oli molemmissa kyllä aika
aika suoraan sanottu ihan heikkoja. Et tietysti meille ei ihan liikaa pelaa, eikä taisi joskus pelannut näitä seiskapelejä. Et ehkä vähän jännityksen piikkiin, mutta seuraavassa sarjassa sitten paremmin. Mm. Puhutaan kohta nyt sitten seuraavasta sarjasta, mutta eilen vietitte ansaittua vapaapäivää, niin mitä Makke Nurmi teki eilen? Ei mitään kummallisempaa tuossa. Ihan rauhaksilta. Vainari nauraa siihen malliin, jotain on tehty Vainarinkin kämpillä eilen, niin miten sulla meni palautuminen eilen torstaina? Miten nollasit ajatukset IFK-sarjasta? No en mä mitään ihmeellistä tehnyt. Siinä kotona oli ja varmaan päivän isoin ohjelman numero oli poistua, siirtää auto. Sakkopaikalta. Niin, sakkopaikalta vähän halvemmalle paikalle. Se oli varmaan niinku sykähdyttävin hetki eilisessä päivässä, mutta ei siis ruokaa ja muuten vaan niinku rennosti ja telkkariin kattellessa, että ei siinä sen kummempi. Miten Ine? Ja tuliko ylipäätään niinku lepo missä määrin tarpeeseen? Oliko piimää pohkeissa? No kyllä se tuli tarpeeseen, että oli pitkä sarja, 7 peliä, joka en muista nyt kuin monen päivään, mutta aika tiivis tahti oli. Kyllä se lepo tuli tarpeeseen ja eilinen meni kyllä levätys. Mm. Makki, olet vetänyt isoja minuutteja tässäkin sarjassa, niin aina kun sanotaan, että puhutaan pelaajan kanssa, niin kaikki sanoo sen, että mieluummin pelaa kuin reenaa, että eihän tämä nyt niin kuin paina. Niin jos ja kun se alkoi tuossa sarjassa painamaan, niin lähteekö se korvien välistä se, että ei perhana, että ei nyt ei enää jaksa jalkaa liikuttaa, vai tuleeko puhutaan krampeista ja muista vastaavista ilmiöistä, niin miten sä käsittelet sen? Älkää kikatelko sillä. No ei, mä kuuntelijoita. Vaikeasta. On se tietysti pääkopasta paljon kiinni, että jos sä itse haluat, että tavallaan tai mieli on virkeä, niin silloin se jalkakin ehkä pitäisi olla vielä virkeä, mut kyllä ehkä itsellä vähän paino toi viimeinen erä tuossa HIFK:ii vastaan, että kyllä siinä huomasi, että pikkusen alko painamaan niin sanotusti, mut nyt on hyvin palauduttu, niin jaksaa taas painaa. Mm. Seuraava kysymys tulee sitten Vainarille, mutta mä kysyn Makke yhden kysymyksen vielä, että Vainarikaa puhutaan IPAsta näes. Niin missä vaiheessa IFK Game 7 ja sä tiesit, että tämä on meidän peli, Tepsi menee tästä jatkoon? Tuliko se ennen sitä kolmatta maalia se fiilis? Siis joo, kyllä mä oikeastaan sen koko kolmannen erään ajattelin, että me hoidetaan tämä kahden erän jälkeen. Joo. No niin, sitten mennään Vainari näissä asiaan, eli Tampereen Ilvekseen ja päällimmäiset fiilikset sulla tuosta sarjasta. Aikoinaan pelastaudut Ilveksestä pois ja nyt pääset sitten Ilvestä vastaan vääntämään välierissä, niin mitäs meidän pitäisi Ilveksestä ajatella tai mitä sä ajattelet? No siis itsellähän tämä on niinku varsinkin vähän erikoisempi ehkä sarja kuin silleen kuin muille, tai no just jo Haapanenkin tietenkin, että on ennen pelannut siellä, niin siinä on semmoinen erilainen ehkä halu näyttää ja semmoinen tuntee paljon sieltä porukkaa ja on tuttuja katsomassa ja muuta, niin haluaa vielä niin kuin ekstraa niittenkin takia niin kuin voittaa justiin sen sarjan. Totta kai se on niin kuin hieno paikka niin kuin laittaa halli hiljaiseksi ja se, että Tepsi jatkaa sitä sitten eteenpäin. Niin siihen pyritään ja se olisi niinku hieno. Kyllä. Sun ja Ilveksen tiet aikanaan eroissa, mikäli nyt ymmärsin oikein, että ihan niinku, ei niinku ruusupuskia ehkä vaihdettu siinä ne lähtötunnelmissa, niin onko sulla näyttämisen halu? Tuossa vähän sanoitkin, että tekee mieli näyttää, mutta haluatko sä todistaa myös Ilvekselle jotain, että Vainio osaa pelata jääkiekkoa? No totta kai, että ei olla joulukortteja lähetelty toisille, mutta niinku, ei siinä muuten silleen mitään, mutta totta kai siinä on halu niinku näyttää ja pelata niinku parasta mahdollista jääkiekkoa niitä vastaan. Mm. Sitten puhutaan Inekaan jääkiekosta yhdellä kysymyksellä, ehditään ottaa hyvin vielä tähän. Niin miten Ilves sopii TPS:lle vastustajaksi, jos vähän jossitellaan, että tässä on ollut Kärpät, niin Ilveksen pelityyli versus TPS:n pelityyli? No kyllä mä koen, että se sopii meille ihan hyvin. Miksi? No sillä tavalla, että jos me pidetään kiekkoa, niin se sopii meille. Et kiekko on se vallan väline, että heille ei saa kyllä kiekkoa antaa, että ne on sen kanssa aika hyvin. Meidän täytyy pysyä kiekkoa. Onko parempi, että saa ajalla Tampereelle lyhyen etäisyyden päähän, kun sä oot pitänyt lähteä Ouluun
lentelemään. No onhan se jotenkin parempi. Puhutaanko vielä jotain? Monen teidän piti mennä. Otais vielä. On meille hyvin aika. Sitten tuosta sarjasta. Välierä. Viime kaudella TPS meni. Ja te menitte kaikki välieristä finaaleihin, niin mitä te uskotte? Tietysti vastustaja muuttui, mutta mitä muuttuu, mitä tarvitaan vielä enemmän IFK-sarjaan verrattuna TPS:ltä, että Silvennoinen pääsee huutamaan, että TPS menee finaaliin? Niin, ei siis. Mun mielestä ihan jatketaan meidän peliä ja siis töitä vaan. Jokainen painaa hommia joukkueelle, niin sitä kautta se ollaan yhtenäisempi joukkue kuin Ilves, niin mä uskon, että se riittää. Tuleeko mitään pelillisiä juttuja mieleen, mitä pitää? En mä rupea paljastamaan tässä niin mitään. Ihan ei pysty antaa sinne mitään apuja. Kato. Joo, ja mä ymmärrän ton. No Vainari, luistella pitää, sit pitää tehdä töitä, sit pitää tehdä porukalla töitä, niin mitä sä lisäsit tohon vielä? Ei ollut yhtä kliseistä puhetta, mutta mä ymmärrän sen, että hokijargoni kuuluu nyt tähän paikkaan. No en mä käännän vielä, hei. No. Mä vähän kiusaan. Mitä Tepsillä on semmoista sun lisäksi, joka puuttuu Ilvekseltä, joka kääntää ton sarjan Tepsille? No, nyt sä heitit kyllä tommoista kysymystä. Mä helpotan vielä. No, anna pieni helpotus. No joku semmoinen. Onko se erikoistilanne pelaaminen, maalivahti pelaaminen, kotiyleisön tuki, enemmän Pepsiä vaihtoaitiossa, paremmat hierojat, ihan siis... Whatever. No meillä on parempi jengi. Hei, toi riittää. Toi riittää. Toi aika tyly. Miten sä ine näet ton sarjan? Asetelmasta tuosta vähän puhuttiinkin, mutta kummalla on kenties ennakkosuosikin viitta tai sitä kautta myös sitten painetta harjoitella? Onko Tepsillä painetta sun mielestä? No vaikea nyt tietenkin sanoa, että kummalla tässä nyt on paineet, mutta Ilves nyt taisi olla edellä runkosarjassa. Heillä onko tietoa ehkä, että siellä nyt alku on paine. Sä oot umpi turkulainen, niin minkä verran sulla on puhelin soinut ilmaislippu ja muiden vastaavien kannatustuotteiden toivossa tässä viime aikoina, kun kausi jatkuu, niin onko luuri käynyt lämpöisenä? No on kyllä käynyt, että joo, kaverit on kyllä vähän soitellut ja aika moni on kyllä lippua tarvinnut. Kyllä, et ole antanut? On kyllä antanut, että omasta kaverit saanut liput, että ei, he on kyllä maksanut, että ei mitään ongelmaa. No niin, mahtava juttu. Ei pysty tarjoamaan. Sitten viimeinen kysymys. Nyt saatte sanoa ihan siis niin kuin luvan kanssa terveisiä. Mitä te haluatte sanoa yllätys Turulle, turkulaisille, turkulaisen urheilun ystäville, tepsiläisille, kaikille, ketkä on sormi enterillä lippupisteellä ostamassa lippua sunnuntaille? Mitä se merkkaa, että tänne tulee se 8-tonninen vähintään sunnuntain? Mitä sä haluat Makke sanoa? Sä voit puhua nyt koko ruskollekin jopa tässä. Ei, mä haluan sanoa niille, ketä tulee, että kiitos, että... No, eikö mun mielestä toi on hyvä? Joo. Vaan, että tulee. Arvostan kyllä suunnattomasti, että niin klisestä kuin se, että ilman teitä ei olisi meitä. Just näin. Piti katsoa, onko joku paperi siellä edessä, että opetun ulkoa, mutta ei. Tässä on kyllä. Joo. Entä Vainari? Vielä terveiset tähän loppuun, ennen kuin pääsette keskittyä pelillisiin juttuihin, niin turkulaisyleisölle. No ei mitään, toivotaan, että mahdollisimman moni turkulainen tulee halliin ja kannattaa Tepsiä, että sehän niinku justiin saa, että saatais halli täyteen, niin sehän on hienoa, mitä tavallaan tässä voi saada, että pelaat näitä playeripelejä ja halli on täynnä ja hirveä mökä, niin ei voi muuta kuin just kiittää paikalle tulijoita ja sitten myös niitä, ketkä ei nyt paikalle pääse, mutta silti pitää kovaa tepsimekkalaa tuo kylillä, niin se on tärkeää. Onko sulla Tampereella yleisölle mitään terveistä? No ei, mulla nyt sinne mitään ihmeellisiä, mutta ei heidän ei tarvitse tulla halliin. kova. Mennään mustavalkoisena. Joo, käy. Sitten Ine. No, vaikea tässä nyt lisätä mitään, mutta ei, tietenkin kiitos kaikille, ketä on tullut ja on tulossa, että teitä tarvitaan ja pidetään hyvää meininkiä, niin kuin nyt on pidetty, että me saadaan sitten kyllä lisää virtaa. Just näin. Ja tästä koneesta loppuu virta juurikin silloin, milloin pitää, eli 20 minuutin kohdalla. Hunäköisesti se on vaikeinen, mutta vain hetkeksi. Kiitos teille.
Kiitos. Hunajakäs showna vauhdin takaa Onni Pyörä. Hunajakäs show jälleen ensi viikolla. YouTube, Supla ja Spotify.